No niin, tervetuloa jälleen Yrittäjän talousavun webinaariin ja mukavaa keskiviikkopäivää kaikille. Mun nimi on Sonja Strömberg ja olen TE-asiakaspalvelukeskuksen viestintäasiantuntija ja vastaan muun muassa tästä Yrittäjän talousapupalvelun viestinnästä. Ja tämä tilaisuus tallennetaan ja materiaalit sekä linkki tallenteeseen tulee teille sähköpostiin myöhemmin. Kaikkien webinaarien tallenteet löytyy myös tuolta yrittäjäntalousapu.fi-osoitteesta ja sieltä ajankohtaista osiosta. Katsotaan tässä pari ajankohtaista asiaa yrittäjän talousapuun liittyen, mutta pääaiheena meillä on tänään yrittäjäkassa ja yrittäjäkassasta on vieraana työttömyysturva-asiantuntija Teemu Ariluoma. Ja hieman kertausta yrittäjän talousapupalvelusta. Jos jollekin ei ole tuttu tai kaipaa kertausta, niin pääosassa on siis puhelimitse tapahtuva neuvontapalvelu suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja osoitteesta yrittäjäntalousapu.fi löytyy lisätietoa. Ja on myös alueelliset tukipalvelut ympäri Suomea, josta yrittäjä saa sitten tarvittaessa kasvokkaista tukea. Näistä palveluista ja mistä niitä löytyy, niin löytyy lisätietoa myöskin tuolta yrittäjäntalousapu.fi:stä. Ja yrittäjän talousavun taustalla on ohjaus työ- ja elinkeinoministeriöstä. Vastuuorganisaationa on TE-asiakaspalvelukeskus ja osa keskeisistä yhteistyökumppaneista on lueteltu tässä, eli Suomen yrittäjät aluejärjestöineen, seudulliset kehitysyhtiöt, Suomen yrityskummit ja kuntien elinkeinotoimet. Tätä yrittäjän talousapua kehitetään osana EU:n laajuista early warning-verkostoa. Muutama ajankohtainen asia, ja tästä saatte sitten esityksestä linkit myöskin, kun lähetän tämän esityksen teille. Uutiskirje on ilmestynyt. Seuraavan webinaarin aiheena on ELY-keskuksen rahoitukset ja avustukset yrityksille. Yrittäjän talousapu on mukana myös valtakunnallisilla yrittäjäpäivillä, jotka järjestetään lokakuussa Seinäjoella. Yrittäjän talousapufoorumi, joka on meidän sidosryhmätapahtuma, pidetään 19. marraskuuta Helsingin Pasilassa. Sinne myöskin löytyy ilmoittautumislinkki tuossa. Ja seuraavassa uutiskirjassa, joka tulee syyskuun alkupuolella, niin on sitten enemmän ohjelmastakin. Se on tällä hetkellä muodostumassa. Ja tässä sitten löytyy myös meidän somelinkit, että mistä yrittäjän talousapu löytyy: Facebookista, X-palvelusta, Instagramista ja LinkedInistä. Eli tulkaa sinne seuraamaan ja jakamaan tietoa yrittäjille, jos ette vielä ole. Ja tässä on tosiaan mun yhteystiedot oikealla, mutta myös Jari Leskisen, TE-asiakaspalvelukeskuksen kehityspäällikön, joka vastaa yrittäjän talousapupalvelusta. Eli meihin voi olla yhteydessä sitten, mitä kysymyksiä aiheeseen liittyen vaan on. Ja ihan tämän esityksen aikanakin voitte laittaa yrittäjän talousapuun liittyen tuohon keskusteluun kysymyksiä tai kommentteja, niin voidaan niihin vastailla. Mutta seuraavaksi voitaisiin mennä itse aiheeseen, eli Teemu, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä vissiin näkyy esitys nyt ihan ok. Hyvin näkyy, kiitos. Joo, hyvää huomenta kaikille omastakin puolestani, eli Teemu Ariluoma ja yrittäjien työttömyyskassasta. Ja tämän webinaari aiheena on nyt sitten tämä yrittäjien työttömyyskassa, että miten tämä kassa tällä hetkellä yrittäjälle toimii, mitä se ehkä se jäsenyys maksaa, mitkä on ne työttömyysturvan saamisen ehdot ja aika niin kuin tämmöistä yleistä aihetta tästä työttömyysturvasta, että sitten jos haluaa nimenomaan omasta tilanteesta henkilökohtaisesti kysellä, niin silloin toki sitten suosittelen, että ottaa yhteyttä esimerkiksi meidän asiakaspalveluun tai sitten laittaa vaikka minulle suoraan viestiä tämän tilaisuuden jälkeen, että tässä käydään suhteellisen yleisellä tasolla kuitenkin tätä työttömyysturvaa läpi, että sitten jos on joku semmoinen
spesifimpi keissi, niin sitten totta kai niin autetaan siinäkin, mutta ehkä tämä webinaari on enemmän semmoinen yleisluotaava katsaus tähän yrittäjän työttömyysturvaan, miten se tällä hetkellä pyörii. Ja omasta taustasta voin sanoa sen verran, että olen ollut työttömyysturvan parissa liki parikymmentä vuotta, niin palkansaajien työttömyysturvan parissa ja nyt sitten tämä yrittäjien työttömyysturvan parissa, niin hyvin tuttua on tämä työttömyysturvajärjestelmä kaiken kaikkiaan ja usein kun yrittäjiä tapaa ja heidän kanssa tästä työttömyysturvasta keskustelee, niin sieltä nousee paljon semmoisia keskusteluja esiin, että eihän yrittäjällä ole mitään työttömyysturvaa ja yrittäjä ei voi saada mistään niin kuin työttömyyskassasta mitään ja tämän tyyppisiä niin kuin asioita. Ja sitten myöskin yleinen käsitys on se, että yritys täytyy olla vähintään konkurssissa, että sitten työttömyysetuutta voi saada, niin moni asia on muuttunut tässä vuosien varrella niin kuin lainsäädännössä ja näitä käydään läpi tässä, että miten järjestelmä tällä hetkellä toimii. Näissä on edelleen selkeitä eroja niin kuin palkkatyöläistä ja yrittäjien työttömyysturvassa, mutta on myös jonkin verran menty samaan suuntaan, että ensinnäkin yrittäjäpuolella hyvin pieni joukko edelleen tätä järjestelmää hyödyntää, mistä sitten toki ollaan tyytyväisiä, että päästään asiasta kertomaan yrittäjille, miten se kassajärjestelmä toimii. Katsotaan dian vaihtumaan. Noin. Joo, eli 95 vuodesta on ollut tämä yrittäjäkassa olemassa yrittäjille. Tällä hetkellä meillä on noin 27 000 yrittäjää jäsenenä ja viime vuonna liittyi reilu 3000 yrittäjää. Niin toki tiedetään, että yrittäjissä on paljon isoja ikäluokkia, eli sitten on paljon poistumaa myöskin sieltä toisesta päästä. Kun siirrytään eläkkeelle, niin toki tällöin sitten viimeistään sit kassajäsenyydestä häivytään. Eli sitten on paljon tämmöisiä yrittäjiä, ketkä on toki yrittäjiä, mutta sitten kun käydään kohta näitä kriteerejä läpi, että miten kassaan voi liittyä ja kuka ylipäätään sitten katsotaan työttömyysturvassa nimenomaan yrittäjäksi, niin sitten on semmoisia tilanteita, että henkilö ei välttämättä sitten kassan jäseneksi voi liittyä. Ja tällä hetkellä meillä on jäsenistöstä noin 2,5% työttömänä. Keskimäärin maksetaan 650 jäsenelle per kuukausi etuutta. Ja viime vuonna maksettiin etuuksia reilu 10 miljoonaa euroa. Niin se, mikä on ehkä tässä työttömyysturvajärjestelmässä ylipäätään tällä hetkellä niin kuin haaste meillä Suomessa on se, että meillä alkaa olla paljon hybridimallilla työllistyviä henkilöitä, että henkilöllä voi olla sitä yritystoimintaa ja sitten hänellä voi olla sitä palkkatyötä ja sen lisäksi sitten hänellä voi olla vaikka jotain freelancer-hommaa, joku voi käyttää siinä vielä vaikka laskutusosuuskuntaa, jollain voi olla vaikka joku pieni metsätila, mistä tulee tuloja, joku voi saada tekijänoikeuskorvauksia, että on niin kuin, jos toimeentulo koostuu useasta eri lähteestä, niin siihen sitten useimmiten tämä työttömyysturvajärjestelmä Suomessa hyvin heikosti taipuu. Niin no minkälaisista yrittäjistä meillä tämä yrittäjyyskenttä koostuu, niin Suomessa on tällä hetkellä niin kuin työttömyysturvan mukaisia yrittäjiä noin 270 000 ja sitten tosiaan kun mainitsin, että meillä on tuo 27 000 yrittäjää jäsenenä meidän työttömyyskassassa, tarkoittaa karkeasti sitä, että noin 10% yrittäjistä kuuluu työttömyyskassaan ja palkkatyöläisistä kuuluu 85% tällä hetkellä. Ero on tosi huikea, mistä se sitten ehkä meidän mielestä tai ainakin omasta mielestä, kun paljon on ollut tekemisissä yrittäjien kanssa ja sitten palkkatyöläisten työttömyysturvan kanssa toki myöskin johtuu, niin varmasti niin kuin suurimpia syitä on se, että yrittäjät on äärimmäisen optimistista porukkaa, että ei yksinkertaisesti koeta tarvetta sille työttömyysturvalle tai sitten ei koeta, että siitä järjestelmästä olisi omassa tilanteessa hyötyä. Että tämähän on ihan suoraan sitten tavallaan työttömyysturvalaista tulee kaikki etuuden suuruudet ja muut, eli niihin toki niin kuin kassa ei siinä mielessä voi vaikuttaa muuta kuin sit lainsäätäjien suuntaan niin kuin erityyppisissä tilanteissa.
Mutta ero on niin kuin tosi iso, ja sitten on totta kai myöskin sitä, että on ehkä semmoista tietynlaista väärää tietoa liikkeellä paljon, että täytyy olla tosiaan vähintäänkin konkurssissa tai muuta, että mitään etuutta voi saada. Et Suomessahan on ylipäätään se, että paljon on niin kuin isot yritykset mediasesillä ja isot yhteenneuvottelut ja muut on monesti esillä, mutta totuus on kuitenkin se, että Suomessa niin yksi yrittäjä on 200 000 ja mikroyrityksiä, eli alle 10 henkilöä työllistäviä on noin 93%, ja näitä suuryrityksiä sitten on niin ainoastaan toi 0,2%, eli aika pieni joukko. Et pääsääntöisesti meillä on pieni ja yksi yrittäjä on noin yrityskenttä, että toki niin kuin tästäkin joukosta sitten on paljon semmoista, kenellä toiminta saattaa olla sivutoimista tai muuta, milloin sitten ehkä se oikea paikka työttömyysturvalle saattaa olla edelleen se palkansaajapuoli. No tuossa on yksi dia vaan tämmöisestä kyselystä, mikä on jo itse asiassa aika vanha, mutta edelleen omasta mielestä hyvin niin kuin ajankohtainen siinä mielessä, että 22 vuodelta on tämä uusin tulos tästä, että oletko aiemmin tiennyt, että myös yrittäjän on mahdollista saada ansiosidonnaista työttömyyspäivärahaa yritystoiminnan päättyessä, niin 22 vuonna 42% yrittäjistä ei ole tiennyt tätä asiaa, että on ylipäätään ansiosidonnaisen työttömyysturvaa oikeus. No, sitten jos lähdetään katsomaan sitä, että kuka nyt sitten ylipäätään on yrittäjä työttömyysturvassa ja miten se järjestelmä niin kuin konkreettisesti toimii, niin siinä on muutama tämmöinen pääkohta, mikä täytyy täyttyä, että henkilö työttömyysturvassa yrittäjäksi katsotaan. Eli ensimmäinen on tuo vuosityötuloraja, eli vähintään 14 803 euroa tänä vuonna täytyy olla vuosityötuloja, ja tällöin nyt sitten puhutaan yleensä poikkeuksetta YELin alaisesta vuosityötulosta tai sitten maatalous, metsätalous, YMS-yrittäjillä, niin tuosta YELin alaisesta tulosta. Et se on tavallaan se tyypillisin tilanne, että minkälainen yrittäjä meillä on jäsenenä kassassa, niin hänellä on se oma yritys, yleensä yhden hengen toiminta tai sitten saattaa olla niin muutaman hengen yritys, ja tällöin sitten YELivoimassa ja tai sitten YELivoimassa. Ja se on tavallaan se tyypillisin tilanne, mutta sitten kun on tämä osaomistaminen, eli miten niin kuin työttömyysturvalaissa se yrittäjä sinne määritellään, niin siinä kohtaa, jos omistusosuus on vähintään 15% ja henkilöllä on johtava asema siinä yrityksessä, niin tällöin hän sitten on niin kuin työttömyysturvalain silmissä yrittäjä. Ja tämähän on vähän hullunkurista, että 15% omistajuus tekee henkilöstöyrittäjää, mutta työvakuutusta ei saa voimaan, mikäli ei omista vähintään 30%. Niin tällöin sitten kassan jäsenyys tulee kyllä kyseeseen, mutta silloin sitten mistä se mahdolliset korvaukset ja muut lasketaan, niin on sitten se YELin alainen vuosipalkka, eikä se YELin alainen vuosityötulo. Eli sen lisäksi on sitten erilaisia perheyritystilanteita tai sitten välillisiä omistuksia tai tämän tyyppisiä niin kuin vähän poikkeavampia tilanteita, niin näissä sitten kannattaa ainakin olla hyvin tarkkana, että mikä se oma status on. Oli sitten kyse niin kuin työttömyysturvasta tai muusta sosiaaliturvasta, että sairausetuuksista, vanhempainajaetuuksista, eläkkeen kertymisestä, niin aina kannattaa olla selvitetty, että miten ne omat etuudet missäkin tilanteessa toimii ja mistä niitä sitten saa, jos niitä jossain kohtaa tarvitsee. Mutta tämä yrittäjämääritelmä on aina totta vähän semmoinen, mikä aiheuttaa niin kuin harmaita hiuksia siinä mielessä, että jos on tosiaan se 15% omistusta ja sitten saa vaikka ihan normaalia kuukausipalkkaa sieltä yrityksestä, mutta on kuitenkin esimerkiksi sitten toimitusjohtajan tai hallituksessa, niin harva suoraan aina ajattelee, että mä oon nyt päätoiminen yrittäjä, kun mulle maksetaan kuitenkin tätä ihan tavallista kuukausipalkkaa täältä yrityksestä, mutta näin se menee, eli silloin sitten on se status on yrittäjä. Jos katsotaan sitä vielä vähän tarkemmin tätä yrittäjämääritelmää, niin no, yrittäjäksi katsotaan tämä yleensä YELivakuutusvelvollinen siinä mielessä, joka sitten siellä työskentelee ja tarkoitetaan henkilöä, joka tekee ansiotyötä olematta työsuhteessa tai virka- tai muussa julkisoikeudelle suhteessa. Ja sitten on muita tilanteita, ja maatalousyrittäjällä on sitten tämä vähintään 5 hehtaaria maatalousmaata tai sitten maatalousyrittäjän perheenjäsentä.
niin yleensähän nämä tilanteet on niin kuin aika simppeleitä, että kuka toimii yrittäjänä ja kuka ei. Ja sitten jos on jotain epäselvempiä tilanteita, niin niitä kannattaa selvittää. Eli johtava asematilanne on sellainen, että tosiaan vähintään se 15% täytyy siitä osakepääomasta olla tai sitten siitä osakkeiden tuottamasta äänimäärästä tai muutoin vastaava määräämisvalta siellä. Ja työskentelee johtavassa asemassa osakeyhtiöstä, jossa yhdessä perheenjäsenten kanssa on vähintään se 30% omistajuus. Perheenjäseniksi lasketaan omat lapset, omat vanhemmat, avopuoliso, aviopuoliso ja niin tämän tyyppisiä tilanteita. Niin ehkä nämä on sen verran harvinaisia, että en näitä sen kauhean tarkemmin ala käydä läpi, mutta lähinnä niin kuin muistijälkenä se, että yrittäjä voi olla hyvinkin joku muukin henkilö kuin se, joka omistaa siitä yrityksestä sen 100% tai 50%. Että 15% omistajuus jo on se ratkaiseva raja siinä mielessä, jos siellä on sitä määräysvaltaa. Ja ehkä tuosta johtavasta asemasta vielä muutama sana. Eli pääsääntöisesti se on aina toimitusjohtaja tai hallituksen jäsen. Niin myöskin hallituksen varajäsen on voitu katsoa olevan johtavassa asemassa yrityksessä, mutta siinä on se, että käytännössä pitää osallistua niihin hallituksen kokouksiin yhtä lailla kuin varsinaiset jäsenet, että voi olla samanlainen päätöksentekovalta kuin sitten tämmöisellä varsinaisella jäsenellä. Ja ylipäätään lähtökohtaisesti niin kuin yrittäjäksi katsominen edellyttää nimenomaan aina tätä työskentelyä siellä yrityksessä, että on hyvin harvinaisia tilanteita, että henkilö katsottaisiin yrittäjäksi pelkästään hallitustyöskentelyn perusteella. Työskentely, että jos joku omistaa jostain yrityksestä jotain, ei kenestäkään yrittäjää tee, mutta sitten jos siellä on määräysvaltaa tai työskentelyä, niin tällöin sitten kannattaa sitä ainakin selvitellä. No kuka sitten katsotaan päätoimiseksi yrittäjäksi näin niin kuin TE-toimiston näkökulmasta siinä arvioinnissa, että mitä he tarkastelevat siellä, jos sinne ilmoitetaan siitä omasta yritystoiminnasta, niin siinä tarkastellaan ensisijaisesti sitä työmäärää. Että jos se työmäärä siinä yrityksessä on niin suurta, että se on esteenä kokoaikaisen palkkatyön vastaanottamiselle, niin henkilö sitten tällä tulkinnalla poikkeuksetta päätoiminen yrittäjä. Jos työmäärä on vähäistä, hän voi olla sivutoiminen yrittäjä. Ja jos on sitten yli 6 kuukautta kestänyt kokoaikainen palkkatyö tai sitten osa-aikaisella palkkatyöllä täytetty palkansaajapuolen työttömyysturvaehto voimaan, niin tällöin taas voi olla sitten se sivutoiminen yrittäjästatus. Että sillä, mitä tuloja siitä yrityksestä tulee, niin ei ole suoraa vaikutusta tähän arviointiin. Ja tässä nimenomaan puhutaan siitä tilanteesta, että henkilö sitten laittaa sitä yritystä pystyy niin sanotusti työttömänä ollessaan tai on jo työttömänä. Että se, jos jollain on ollut päätoiminen yritys ja sitten hän ilmoittaa työvoimatoimistoon, että mä en ole nyt enää yrittäjä, niin tällöin sitten täytyy olla tehtynä yritystoiminnan päättämiseen liittyviä toimenpiteitä. Eli käydään ne lopuksi läpi nimenomaan, mitä sitten siinä kohtaa katsotaan, jos nimenomaan ilmoittautuu työttömyyspäivärahan hakijaksi. Tässä puhutaan nyt tässä tilanteessa siitä, että henkilö on käynnistämässä uutta yritystoimintaa tai sillä hetkellä vielä toimii yrittäjänä ja hakee sitten etuutta. Ja alkavalla yrittäjällähän on tällä hetkellä, niin kuin jos yritystoiminta käynnistää uuden yritystoiminnan, niin on tällä hetkellä oikeus saada työttömyysetuutta 4 kuukautta sitten toiminnan aloittamisesta, jos se uusi yritystoiminta on käynnistetty silloin, kun henkilö on työttömänä. Että se työvoimatoimisto tutkii sen yritystoiminnan pää- tai sivutoimisuuden edellä mainitulla kriteereillä, mitä äsken katsottiin, niin vasta sen 4 kuukauden jälkeen. Ja jos se toiminta sitten on sivutoimista, niin sitten hänelle etuusoikeus jatkuu. Mikäli toiminta katsotaan päätoimiseksi, niin siinä kohtaa sitten työttömyysturvaoikeus katkaistaan työvoimatoimiston puolelta. Niitä alkava yritystoiminta 4 kuukauden tämmöinen kokeiluaika on ollut kyllä aika suosittu siinä mielessä, että sitten kun on työttömänä ollessaan käynnistetty sitä uutta yritystoimintaa, niin on mahdollistanut sen, että vielä 4 ensimmäistä kuukautta voi sitten vähintään sitä
mahdollista ansiosidonnaista päivärahaa saada. Kuinka sitten tuo yrittäjän työssäoloehto kertyy, eli työssäoloehdosta puhutaan siitä, että kuinka kauan henkilön täytyy työttömyyskassaan kuulua, että hänellä on työttömyysturvaoikeus kertynyt voimaan. Ja yrittäjäpuolella tämä aika on 15 kuukautta, eli vuosia 3 kuukautta täytyy kassan jäsen olla. Ja tämä työssäoloehto kertyy niiltä kuukausilta nimenomaan, kun henkilö toimii yrittäjänä. Ja mitä tämä toimiminen tarkoittaa, niin tarkoittaa, että se YELi tai MYELi on voimassa, tai sitten saa sitä, mikäli on tämmöinen osaomistaja, kenellä on vähintään se 15% omistajuus ja johtava asema, niin saa sitten sitä työelinalaista palkkaa. Ja ei se sen kummallisempaa ole, tavallaan ihan normaali yritystoiminta kerryttää aina yrittäjän työssäoloehtoa. Ja ennen kuin työssäoloehto on täyttynyt, eli kun tämä 15 kuukauden jäsenyysaika on täytetty työttömyyskassassa, niin ei voi saada työttömyysetuutta, mikäli sitten ei ole aiempaa jäsenyyttä palkansaajapuolella, mistä on sitten siirtynyt suoraan jäseneksi, niin no sen käyn sen tilanteen sieltä palkansaajapuolelta siirtyminen yrittäjäpuolelle niin vielä erikseen läpi, mutta silloin sitten tosiaan ei välttämättä vaadita sitä 15 kuukauden ehtoa. Ja tosiaan toi 15 kuukautta suoraan laista määritetty, eli jos se jää sen alle ja sitten työttömäksi ilmoittautuu ja etuutta hakee, niin silloin ei sitä ole mahdollista saada, eli se 15 kuukautta on se minimiaika, mikä täytyy kassassa olla ollut jäsenenä. Ja työttömyysturva-alaraja tosiaan tänä vuonna tuo 14 803 euroa. Ja aina täytyy 4 kuukautta kerrallaan olla vähintään sitä yritystoimintaa, että se voidaan siihen mukaan laskea. Useimmiten, kun meillä päivärahapäätöksiä annetaan, niin tämä työssäoloehto, niin voi siinä mielessä olla ongelma, että jos henkilö on liittymisvaiheessa kassaan ilmoittanut, että hänellä on vaikka työttömyysturva vähintään tuolla alarajalla, ja sitten hän on sitten kuitenkin mennyt sitten laskemaan tai joutunut laskemaan, ja ei siitä ole tehty sitten ilmoitusta työttömyyskassaan, ja jos se on laskettu tuon alarajan alle, niin silloin tietysti sitten semmoiset kuukaudet ei sitä 15 kuukauden ehtoa kerrytä. Eli tällöin sit voi tulla se tilanne, että se ei olekaan kertynyt voimaan, vaikka itse on ajateltu, että on se vaadittava 15 kuukautta ollut jäsenenä, mutta sitten jos se on tiputtanut sitä yöliä alle tuon, niin tällöin se ei sitten kerrytä sitä. Eli siinä mielessä aina, jos niin liittyy työttömyyskassaan, niin tämä yrittäjäpuolen järjestelmä poikkeaa siitä palkansaajapuolen tilanteesta, että yrittäjä itse aina ilmoittaa sen oman työttömyysturvatasonsa, ja palkansaajapuolella sitten taas liitytään työttömyyskassaan ja toimitetaan vain tieto, että on sitten työsuhteessa, että siinä ei valita sitä työttömyysturvan tasoa itse, niin kuin yrittäjä sitten itse valitsee siinä kohtaa, kun hän liittyy, ja yrittäjän täytyy myöskin itse muistaa sitten sitä muuttaa tänne meille, että jos sitten nostaakin sitä tasoa, niin täytyy itse se muutos ilmoittaa, ettei valitettavasti saada suoraan näitä tuolta YEL-järjestelmästä näitä tietoja tänne meille, että miten ne muutokset on mennyt, ne täytyy sitten aina itse ilmoittaa, että jos vaikka nostaakin sitä YELiä vaikka tuosta 14 000 20 000, niin sitten täytyisi kassallekin myös ilmoittaa, että tämmöinen muutos on sinne tehty. No, päivärahalaskennasta. Päiväraha muodostuu ihan samalla tavalla kuin palkansaajien päiväraha, eli siitä peruspäivärahan suuruisesta perusosasta plus ansio-osasta plus sit mahdollisia korotusosia, joita tällä hetkellä näiden viimeisimpien lakimuutoksien jälkeen on lähinnä noin koulutuksista ja työllistämistä edistävistä palveluista olevat korotusosat. Et nythän on niinku tullut näitä lakimuutoksia, mitä on hallitus tehnyt, että keväällä poistettiin ansiosidonnaisesta päivärahasta ne lapsikorotukset alaikäisistä huolettavista lapsista. Sen lisäksi oli tämä, että kaikki tehty työ alkaa vaikuttaa. Toki osa-aikatyötä saa edelleen tehdä työttömänä ollessaan, mutta sitten ei ole enää sitä 300 euron suojaosuutta. Ja nyt sitten
viimeisimpänä tulee nyt syyskuussa voimaan tämä päivärahaporrastus, eli päiväraha laskee 80% tasolle alkuperäisestä, kun sitä päivärahaa on maksettu 40 päivät noin 2 kuukautta, ja 75% on sitten se alin mahdollinen taso noin 8 kuukauden jälkeen, eli tämmöinen porrastus siinä on, ja sitten mehän niin kuin yritettiin tähän niin kuin lainsäätäjien suuntaan saada viestiä, että yrittäjiä tämä porrastus ei koskisi, mutta valitettavasti koskee siinä, missä palkkatyöläisiäkin, eli silloin se päivärahan taso putoaa, ja niin, no, totta kai nyt sitten se päiväraha laskentaa siinä mielessä vähän sillä lailla toissijainen, ihan samalla tavalla ne lasketaan, mutta siitä haluan mainita sen, että paljon siihen niin kuin jotenkin liittyy semmoista epäselvyyttä, mutta tämmöinen niin kuin karkea esimerkki tästä ansiosidonnaisesta päivärahasta on se, että jos meillä on palkkatyöläinen, kenen kuukausipalkka on vaikka 2 000 euroa, ja sitten meillä on yrittäjä, kenen vuosityötulo on 24 000 euroa, niin aika lailla saman suuruinen se ansiosidonnainen on, että palkansaajan puolella työnantajamaksut ei kerrytä sitä, että niin kuin muutamia kymmeniä senttejä ehkä eroa. Että se tulo vaan on eri, mitä siellä taustalla käytetään, kun sitä korvausta lasketaan, eli palkkatyöläisiä käytetään, kuukausipalkkaa, tuntipalkkaa, urakkapalkkaa, mitä tahansa vakiintunutta palkkatuloa, mitä henkilö on saanut, ja yrittäjäpuolella sitten me käytetään tätä vuosityötuloa. Eli tällöin sitten se mutta laskentakaava on ihan sama, ja laskentakaava sitten löytyy suoraan esimerkiksi kassan kotisivulta, ja sieltä löytyy myöskin laskurit sitten, mitä se korvaus milläkin tulolla on, ja mulla on tuossa myöhemmin itse asiassa siitä lyhyt esimerkkitaulukko. Niin no sitten jos kassaan liittyy, niin tosiaan niin toi mitä aiemminkin jo mainitsin, niin yrittäjä voi tavallaan ja saa vakuuttaa itsensä enintään siitä omasta vuosityötulosta. Eli, ja myöskin tämä, mistä kerroin, että yrittäjä itse sen valitsee, niin samalla tavalla ne muutokset pitää tänne meille ilmoittaa, ja nehän sitten tietysti voi vaikuttaa siihen maksettavaan korvaukseen sekä sitten mahdollisesti jäsenmaksuun. Ja päiväraha määräytyy sitten valitusta vakuutustasosta, minkä on ottanut, kun kassaan on liittynyt. Että se, mitä liikevaihtoa yritys pyörittää tai mitä sieltä otetaan sitten muilla tavoilla rahaa ulos, yksityisottoja, osinkoja, YMS, niin ei näillä ole merkitys tähän työttömyysturvajärjestelmään, vaan nimenomaan se valittu vakuutustaso ja sitten ne omat YELin tai MYELin, tai sitten jos on tämmöinen osaomistaja, niin TYELin alaisen vuosipalkan mukaiset vuosityötulot on ne, mitkä tämän määrittää ihan samalla tavalla kuin yrittäjällä muukin sosiaaliturva määräytyy siellä työllistä. Ja jäsenmaksut vähennyskelpoisia henkilökohtaisessa verotuksessa, eli nyt sitten ensi vuodeksi mahdollisesti ollaan pystymässä laskemaan jäsenmaksua, ja siitä sitten toki tiedotetaan vielä erikseen. Ja päivärahan maksuaika tällä hetkellä on pääsääntöisesti toi 400 päivää, sitten 58 täyttäneillä siinä kohtaa, kun päiväraha käynnistyy, niin 500 päivää. Ja sitten voi olla nuoremmilla henkilöillä, kenellä ei ole 3 vuotta minkäänlaista työhistoriaa, niin 300 päivää se päivärahan maksuaika, ja siihen lasketaan mukaan sitten arkipäivät, eli maanantaista perjantaihin, ja myöskin arkipyhät maksetaan, mikäli henkilö kokonaan työttömänä on. Eli keskimäärin kuukaudessa on näissä tapauksissa 21,5 maksettavaa arkipäivää, niin totta kai kuukaudesta riippuen, joskus on helmikuussa 20 päivää ja välillä on sitten 23 joissain kuukausissa. No tuossa lyhyesti vielä tuosta kassan jäsenmaksusta ja päivärahasta esimerkki. Ehkä tässä nyt kiinnittäisi huomiota tuohon viimeiseen sarakkeeseen oikealla, että mikä se konkreettinen hyöty rahallisesti on versus sitten Kelan maksama etuus, ja niin tarkemmin sitten pystyy katsoa sillä laskurilla, mikä meidän kotisivulla on, mitä on jäsenmaksu ja mitä on sitten se päiväraha. Ja nythän on semmoinen lakimuutos myöskin tullut, että työttömyyskassat saa alkaa tarjoamaan sitten myöskin muita
palveluita jäsenillensä kuin sitten pelkästään tätä ansiosidonnaista. Niin kuin tiedetään, tämä työttömyyskassatoimintaa hyvin tarkasti laissäädeltyä ja finanssivalvonnan alaista toimintaa. Ja nyt sitten on tämmöinen ensimmäistä kertaa tämmöinen mahdollisuus, että kassat saa muutakin toimintaa alkaa jäsenillensä tarjoamaan, mitkä siihen jäsenmaksuun sitten sisältyy, niin tämmöisiä on myös meidän kassalta tulossa sitten ensi vuoden alusta. Eli kyseeseen tulee yleensä silloin sitten esimerkiksi jotain koulutusalustojen käyttöä ja muita palveluita, mutta näistä sitten tiedotetaan tarkemmin, kun saadaan kaikki niiden osalta valmiiksi. Eli sitten saa vähän niin kuin muutakin hyötyä siitä jäsenmaksusta kuin sen pelkän ansiosidonnaisen. Ja toki niin kuin jäsenmaksus kannattaa muistaa se, että sen saa kokonaan vähentää verotuksessa pois. No sitten tuosta siirtymäajasta vielä muutama sana, eli silloin kun siirrytään niin kuin palkkatyöstä yrittäjäksi, eli palkansaajakassassa on ollut se jäsenyys ja henkilö aloittaa sitten uuden yritystoiminnan, eli tulee kyseeseen sitten myöskin tämä kassapuolen jäsenyyden vaihto. Niin tällöin sitten on tämmöinen 18 kuukauden jälkisuoja alkavalle yrittäjälle, eli ensimmäiset 18 kuukautta on suojattu se työttömyysturva sillä aiemmalla palkansaajapuolen kassan jäsenyydellä. Ja jos nyt sitten haluaa, että ihan katkottomasti se työttömyysturva pysyy voimassa, niin tällöin sitten tulisi liittyä 3 kuukauden sisällä yrittäjäpuolelle jäseneksi siitä yritystoiminnan käynnistämisestä. Eli tällöin niihin ei voi tulla mitään katkosta, koska se palkansaajapuolen jälkisuoja on tämä 18 kuukautta ja yrittäjäpuolen ehto on sitten tuo 15 kuukautta, niin siinä kohtaa, kun se 18 kuukauden jälkisuoja-aika päättyy, niin sitten tämä yrittäjäpuolella on ehtinyt olla vähintään se 15 kuukautta jo jäsenenä. Ja miten tämä nyt sitten käytännön tasolla tämä jälkisuoja niin kuin meillä toimii, niin toimii oikeastaan sen tyyppisesti, että jos miettää tämmöisen esimerkin kautta, että meillä on tammikuussa henkilö liittynyt meidän jäseneksi työttömyyskassaan yrittäjänä ja sitten hän sitten kesäkuussa ottaisi yhteyttä, että tällä hetkellä ei ole asiakkaat tilauksia mitä tahansa, että laitan yritystoiminnan seis ja ilmoittaudun työvoimatoimistoon työttömäksi työnhakijaksi ja tulee hakea päivärahaa. Ja tällöin sitten saadaan päivärahahakemus ja ensimmäisenä tietysti tarkistetaan, että kauanko sitä jäsenyyttä on ollut, että onko vaadittava 15 kuukautta täynnä ja todetaan, että ei ole, että henkilö on ehtinyt olla 6 kuukautta jäsenenä. Ja sen jälkeen lähdetään sitten tarkistamaan, että onko aiempaa jäsenyyttä palkansaajapuolen työttömyyskassassa. Ja siinä kohtaa, jos todetaan, että kyllä on henkilö ollut vaikka YTK:ssa yleisessä työttömyyskassassa jäsenenä ja sen jälkeen lähdetään pyytämään sieltä sitten niitä hänen jäsenyyskausia ja pystytään käynnistämään hänelle etuuden maksatus, mikäli tämä jälkisuoja-aika edelleen voimassa ja päiväraha on tässä tapauksessa silloin sitten laskettu niiden yrittäjyyttä edeltävien palkkatujen perusteella ja maksajana toimii yrittäjäkassa. Eli ja jälkisuoja toimii myöskin toiseen suuntaan, että jos henkilö on ollut yrittäjäkassan jäsen ja hän on ehtinyt olla vaadittavat 15 kuukautta meillä jäsenenä ja sitten lopettaa yritystoiminnan ja menee palkkatyöhön, niin tällöin hän sitten liittyy palkansaajakassaan ja jos palkkatyöt loppuu ennen kuin ehtisi olla riittävän ajan palkansaajapuolella jäsenenä, että palkansaajan työssäoloehto on 52 viikkoon muuttumassa, niin silloin sitten henkilö taas saisi sen päiväraha-oikeuden kuitenkin se aiemman yrittäjäaseman perusteella. Eli ainut ehto näissä on se, että siinä kassan jäsenyyksien välillä ei saa olla yli kuukauden katkosta. No sitten tuosta kevytyrittäjän työttömyysturvasta, mikä on semmoinen hyvin suosittu työskentelymuoto ja myöskin paljon tästä tulee kysymyksiä ja paljon esimerkiksi meidän kassan kotisivulle tullaan hakusanoilla kevytyrittäjän työttömyysturva tai kevytyrittäjän kassa. Niin tästä nyt oikeastaan voisi tavallaan sanoa sen, että tämä kevytyrittäjä-sana ehkä tässä työttömyysturvan parissa ainakin on siinä mielessä vähän harhaanjohtavaa, että kevytyrittäjähän on niin kuin tämmöinen epävirallinen nimitys tai miksi sitä halutaan sanoa, niin tämmöistä henkilölle, joka sitten sitä omaa työtä tarjoaa ja käyttää tätä laskutuspalveluyritystä, niin siinä välissä ennen sitten, kun henkilö, kenelle työ suoritetaan, maksaa suorituksen
hänen laskutuspalveluyritykselle ja sieltä sitten tilitetään tälle työntekijälle hänen ansaitsema osuus miinustettuna erilaisilla kuluilla, mitä siinä voi välissä sitten olla. Ja no, kevytyrittäjä voidaan niin kuin pitää verotuksessa palkansaajan, vaikka olisi samanaikaisesti YEL-vakuutettu, mutta se mikä kannattaa erottaa on, että työttömyys- ja sosiaaliturvassa nämä kaikki kevytyrittäjät on kuitenkin yrittäjiä, jos sitä työtä ei tehdä työsuhteessa eikä sitä näissä pääsääntöisesti tehdä työsuhteessa, vaan toimeksiantosuhteissa. Ja mikäli henkilöllä sitten se työpanoksen arvo vuodessa ylittää tämän YELin alaraja, eli 9010 ja risat, niin tällöin on taas se YEL-vakuutus näille henkilöille pakollinen. Ja sieltä YEListä sitten määräytyy myöskin nämä etuudet siinä kohtaa, ja työttömyysturva tulee siinä kohtaa kyseeseen, mikäli se YELin alaraja on vähintään se 14 803 € henkilöllä, ja tällöinhän voi sitten halutessaan liittyä kassaan, mikäli tämmöistä kevytyrittäjyyspalvelua käyttää. No, näähän niin kuin menee suoraan nämä tiedot sitten tuonne YEL-yhtiölle kyllä pääosin nykyään jo näistä kevytyrittäjyyspalveluista, mitä alkaa olla tosi paljon. Mutta sitten viime kädessä eläketurvakeskus, joka näitä asioita valvoo, niin sitten jos sitä YELi ei ole otettu, niin eläketurvakeskus ottaa sitten sen henkilön itsensä kustannuksella voimaan hänen puolestaan. Työttömyysturvassa nämä kevytyrittäjät on sikäli niin kuin helpoimpia käsitellä ja myöskin ketterää niin kuin saada sitä työttömyysturvaa. Että kevytyrittäjiä kohdellaan niin kuin tässä työttömyysturvalaissa ihan samalla tavalla kuin vaikka niin kuin yksityisiä elinkeinoharjoittajia, eli niin kuin toiminimellä toimivia henkilöitä, että miten heillä niin kuin katsotaan se etuusoikeus. Lähtökohtaisesti tämä kevytyrittäjyys katsotaan päättyneeksi siinä kohtaa, kun se tuotannollinen ja taloudellinen toiminta on loppunut ja henkilö on itse luopunut siis omasta YEL-vakuutuksesta. Että muita toimenpiteitä siinä ei edellytetä muuta kuin se oma ilmoitus. Tämän jälkeen sitten, jos hän on ollut 15 kuukautta esimerkiksi meille jäsenenä, niin hän on oikeutettu siihen ansiosidonnaisen päivärahaan. Ja sama tilanne on, jos hän on tämän jälkisuoja-ajan piirissä, eli on jäänyt palkkatyöstä työttömäksi, alkanut työskennellä kevytyrittäjänä ja ottanut se vielä voimaan ja sitten jääkin siitä työstä työttömäksi, niin silloin pystytään hyödyntämään sitä aiempaa palkansaajakassan jäsenyyttä myöskin kevytyrittäjyyspalveluja käyttävien kohdalla. Että tämähän on niin kuin hyvin suosittu työskentelymuoto nykyään, että oliko niin kuin viimeisimpien tilastojen mukaan, mitkä itse olen nähnyt, niin on yli 60 000 aktiivista käyttäjää ja yli 150 000 rekisteröitynyt käyttäjää näihin kevytyrittäjyyspalveluihin tällä hetkellä. Ja nämäkin tilastot taisi olla jo viime vuoden alkupuolelta, että selvästi niin kuin kysyntää on paljon sille palvelulle. Ja ehkä mikä siinä on ollut nimenomaan epäselvää on se, miten näillä henkilöillä sit se työttömyysturva käyttäytyy, niin käyttäytyy ihan samalla tavalla kuin vaikka näillä yksityisillä elinkeinoharjoittajilla ja sama tietysti muussakin sosiaaliturvassa oli sitten kyse mistä tahansa niin kuin etuudesta. Mutta totta kai pitää muistaa, että pääosa tästä joukosta, joka näitä palveluita käyttää, tekee toimintaa hyvin sivutoimisesi, eli päivä siellä toinen täällä, mistä sitten laskuttaa sitä omaa työtä, ja tällöin sitten se oikea paikka jäsenyydelle on tuo palkansaajapuolen työttömyyskassa. Jos toiminta ei ole päätoimista, niin silloin sit pitää olla siellä palkansaajapuolella jäsenenä, jos siinä ohessa sitä palkkatyötä tekee. Mutta sitten jos tämmöistä tekee ihan päätoiminnan, niin tällöin toki voi olla meillä jäsenenä, ja meillä näitä myös onkin jäsenenä, niin henkilöitä, ketkä käyttää näitä palveluita. No sitten oikeastaan viimeisen aiheena on, että milloin yrittäjä sitten katsotaan työttömäksi, niin mitä siinä konkreettisesti pitää tapahtua. Ja tätä nyt ehkä sillä tavalla haluaisin purkaa, että jokainen nyt sitten varmasti tämän jälkeen tietää sen tilanteen, että mitä siinä pitää tapahtua ja minkälainen se koko prosessi on, jos sitten semmoinen tilanne on, että on etuutta hakemassa tai joutumassa hakemaan tai minkälainen tilanne nyt vaan onkaan, niin tiedetään ne askelmerkit, miten sitten toimii se
kohta siinä kohtaa. Niin, no tosiasia on se, että sitä ansiosidonnaista päivärahaa ei voida maksaa päätoimisen yritystoiminnan ajalta. Ja tällöin sitten on erilaisia tilanteita, missä se oikeus siihen ansiosidonnaiseen päivärahaan voi syntyä. Ja ehdottomasti yleisin tilanne yrittäjillä on tämmöinen vapaaehtoinen toiminnan seislaittaminen ja ilmoittautuminen työvoimatoimistoon työttömäksi työnhakijaksi. Ja mitä siinä sitten konkreettisesti pitää tehdä, niin siinä vastaus on, että riippuu yhtiön muodosta. Eli meillä on, jos aloitetaan ensin vähän näistä niin kuin raskaammista toimenpiteistä, mitkä koskee osakeyhtiötä, kommandiittiyhtiötä ja avointa yhtiötä, niin tällöin yritykseltä täytyy olla seis alvi, ennakkoperintärekisteri, täytyy olla suljettuna. Ja samoin, jos yritys on ollut työnantajarekisterissä, niin se täytyy olla suljettu. Ja YELi täytyy olla seis. Yritys itsessään saa olla olemassa. Se saa olla siellä pöytälaatikossa, se saa olla kaupparekisterissä. Siellä saa olla myöskin rahaa sisällä. Jos yrityksellä on pankkitilillä vaikka 1 000 000, niin ei se vaikuta tähän etuuden maksatukseen. Se voi vaikuttaa sitten, jos on tehty niin liiketoimintakauppa, osakekauppa tai on realisoitavaa yritysomaisuutta siellä niin kuin paljon, niin tämmöisellä voi olla vaikutusta siihen, että voi tulla tämmöistä jaksotettavaa aikaa ja siinäkään ei tarkastella mitään ihan pikkusummaa, eli viimeisen täyden tilikauden tase miinus sitten. Vieras pääoma täytyy olla vähintään 20 000 euroa plussalla. Et sit jos siellä on vierasta pääomaa paljon, niin tämmöistä ei oikeastaan voi syntyä. Et näitä, että yritys on myyty niin isolla voitolla tai on realisoitu niin iso yritysomaisuus, että etuusoikeutta ei heti ole, vaan se oikeus alkaa siirtymäajan jälkeen, niin on meillä noin 5% hakemuksista maksimissaan. Et useimmiten sitten, kun sitä etuutta haetaan, niin yritys on joko huonossa taloudellisessa tilanteessa, konkurssissa tai menossa siihen suuntaan. Mutta joka tapauksessa ennen näitä konkursseja tai selvitystilaa tai muuta, niin kyseeseen tulee aina tämä vapaaehtoinen toiminnan seislaittaminen. Ja tällöin nimenomaan toimenpiteet on ne, että verottajarekisterit täytyy olla suljettuna, eli alvi, ennakkoperintärekisteri ja sitten tämä mainittu työnantajarekisteri täytyy olla kiinni ja YELi täytyy olla poikki ja tämän jälkeen henkilö voi ilmoittautua työvoimatoimistoon ja ilmoittaa, että hän on tällä hetkellä työtön. Ja tällöin myöskään ei ole mitään estettä saada ansiosidonnaista päivärahaa, mikäli on sen 15 kuukautta kassassa ollut jäsenenä. Se on se yleisin tilanne, miten yrittäjät tätä etuutta hakee. Sitten meillä on tietysti niin kuin selvitystila, meillä on konkurssi, tämä yrityksen myynti, ihan yrityksen kokonaan purkaminen, niin totta kai henkilö on myöskin näissä tilanteissa aina työtön. Mutta nämä sit usein on pidempiä prosesseja kuin se, että laitetaan nämä verottajan rekisterit suljetaan. Niin näissä tilanteissa toki myöskin ollaan aina työttömiä. Ja sitten on erityyppisiä tilanteita, on sitten toiminimen kohdalla justiin tai yksityinen elinkeinoharjoittaja ja nämä kevyt yrittäjyyspalveluit käyttävät, niin heillä sitten tarkastellaan vaan sitä, että onko se tuotannollinen ja taloudellinen toiminta seis, eli oma ilmoitus sinne työvoimatoimiston suuntaan, että tällä hetkellä mulla ei tämä pyörittää yritystoiminta ja YELi on seis, niin siinä tarkastellaan sitä itse. Toiminimi voi olla olemassa ja näin poispäin, ettei mitenkään estä niin kuin etuuden maksatusta. Et se on tavallaan ne tyypillisimmät tilanteet ja yritystoiminnan saa toki myöskin käynnistää uudelleen, että sitä ei ole mikään kertaluonteinen tavallaan mahdollisuus tai kassan jäsenyys. Et se, jos henkilö on 15 kuukautta ollut jäsenenä ja hän on 400 päivää sen jälkeen työttömänä ja sitten työskentelee taas 15 kuukautta yrittäjän, niin hänellä on oikeus uuteen 400 tai 500 päivään sitä ansiosidonnaista päivärahaa. No sitten meillä on vähän semmoisia harvinaisempia tilanteita, milloin sitten yrittäjä myöskin katsotaan työttömäksi, niin on silloin, kun henkilöllä on se yrittäjäasema päättynyt. Eli on luovuttu niistä osakkeista tai asemasta yrityksessä, ettei täytä enää yrittäjän määritelmää. Eli no tuossa on itse asiassa näköjään virhe, niin osakkeiden esimerkiksi myynti tai sitten se, että omistusosuus on pudotettu alle 15%, niin tällöin henkilö ei ole enää yrittäjä tai hän ei toimi enää sitten myöskään siinä johtavassa asemassa, että hän ei ole hallituksesta, on sieltä irtisanoutunut
tai toimitusjohtajan asemasta, niin myöskin sitten status ei ole enää yrittäjä. Ja tämänkin toki sitten ratkaisee aina se työvoimatoimisto, että se niin kuin kannattaa aina siinä mielessä Suomen työttömyysturvajärjestelmässä huomata, että työttömyyskassa on etuuden maksaja siinä kohtaa, kun saadaan sitten sieltä työ- ja elinkeinotoimistot lupa siihen asiaan. Eli se aina nämä asiat tarkistaa ja sinne tehdään se ilmoittautuminen. Ja tällöin sitten, jos sieltä myöskin tulee sitten semmoinen päätös, mikä on omasta mielestä väärä tai muu, niin näistä on aina mahdollisuus sitten meidän kautta valittaa eteenpäin toki. Ja sitten meillä on erilaisia harvinaisempia tilanteita, on se yritys, niin kuin työskentely katsotaan, jos on työkyvyttömyys on pidentynyt, ettei pysty sairauden takia sitä yritystoimintaa harjoittaa, niin mitä siinä tapahtuu, tällöin on sitten oikeus sairauspäivärahaan, ensisijainen etuus toki yrittäjälläkin sairastumistilanteessa, enimmäisaika 300 päivää, mihin lasketaan lauantait mukaan, ja tämän jälkeen, jos se sama työkyvyttömyys jatkuu ja on vaikka haettu jo työkyvyttömyyseläkettäkin, niin silti työttömyyskassa saa maksuoikeuden siinä kohtaa, ja tällöin sitten vähän niin kuin tuo lisäturvaa tämä kassajäsenyys sitten myöskin näihin pidempiaikaisiin sairastumistilanteisiin. Sitten on esimerkiksi kausiluonteinen yritystoiminta, mikäli se päättyy, niin tällöin on taas se päivärahaoikeus. Se, että kausiluonteinen yritystoiminta päättyy, niin on myöskin työvoimatoimiston ratkaistava asia. Kausiluonteisella yritystoiminnalla tarkoitetaan sitä, että se ala, millä työskennellään, on niin kuin luonnonolosuhteista johtuen ihan selkeästi kausiluonteinen tämmöisiä, mitä nyt tulee mieleen siitä, niin on kesäkahviloiden pitäjät, jäätelökioskin yrittäjät, tämän tyyppiset, mitä selkeästi tehdään tiettynä kautena vuodesta. Ja sitten jos palkansaaja rinnastettava yrittäjän toimeksiantosuhde päättyy, niin tälle myöskin henkilö on taas sitten työtön ja mikäli ollut jäsenenä 15 kuukautta, niin on etuusoikeus. Palkansaaja rinnastettava yrittäjä, niin oikeastaan on se semmoisessa tilanteessa, että työskentelee harvalukuisille toimeksiantajille tai yhdelle toimeksiantajalle ja sitten hänellä toimeksiantosuhde päättyy, niin tällä henkilö on sitten myöskin työtön. Mutta niin kuin aiemmin mainitsin, niin ehdottomasti yleisin on toi, että vapaaehtoisesti se toiminta laitetaan seis ja silloin sen jälkeen sitä etuutta haetaan. Tuossa on vielä vähän yhteenvetona tästä kassajärjestelmästä tämmöisellä yleisellä tasolla ja mielellään nyt on hyvin aikaa sitten vastata, jos tulee mitä tahansa kysyttäviä tai jos en osaa vastata, niin voin sitten ainakin ottaa kysymyksen ylös ja selvittää siihen vastauksen. Tai sitten jos haluaa ihan omasta tilanteesta kysyä, niin sitten toki voi suoraan myöskin olla kassaan yhteydessä. Ja näin poispäin, ja nämä materiaalithan saatte myöskin tämän tilaisuuden jälkeen, ja nyt tosiaan on hyvinkin aikaa noille kysymyksille, jos niitä tulee. Joo, kiitos tosi paljon, esityksestä, Teemu. Nyt on tosiaan hyvä tilaisuus esittää kysymyksiä tai kommentteja tai lisäyksiä, jos teillä on. Mä tiedän, että täällä on paljon hyviä asiantuntijoita myöskin linjoilla, niin jos teillä on jotain lisättävää vielä, niin senkin saa tehdä. Tuolla ainakin kommenteissa niin Paula oli meinaamassa esittää kysymystä, niin saitko vastauksen? Kiitos, Paula täällä. Joo, olen juuri kysymässä sen, kun työttömyyskassat saa niitä työllistymistä edistäviä palveluita lähteä sitten tarjoamaan, niin kysymykseni liittyy siihen, että koskeeko tämä myös yrittäjäkassaa, mutta hyvin siihen sai sen vastauksen, niin kiitoksia. Joo, kyllä koskee ja tosiaan niin siinä mielessä ollaan jo alustavaa suunnitelmaa myöskin meidän kassassa tehty, että minkä tyyppistä voidaan lähteä siinä tarjoamaan sitten yrittäjille. Et paljonhan on toki niin kuin täytyy muistaa, että me ollaan työttömyyskassakentällä hyvin pieni toimija, 27 000 jäsenellä, kun sitten taas vaikka YTK-yleisellä työttömyyskassalla Suomessa on niin kuin
yli puoli miljoonaa jäsentä, niin siellä on tietysti hieman eri resursseja myöskin sitten taustalla, mutta parhaamme varmasti asiassa tehdään, että saadaan yrittäjille myöskin hyviä lisäpalveluita, mitä kassa saa mahdollisuuden tarjota. Joo, tämä on mielenkiintoinen uudistus. Sami kysyy, että voitko tarkentaa, miten työtulo määritellään eri yritysmuodoissa? No sitä en kyllä niin kuin suoraan osaa tarkentaa, miten se työtulo niin kuin määritellään, mutta siis jos tarkoitetaan ihan tätä työttömyysturvan määritelmää, niin toki meillä se määrittyy just sieltä yöllistä suoraan tai sitten myöllistä suoraan, tai jos henkilöllä on molemmat, niin nämä voidaan laskea yhteen ja sieltä voidaan laittaa sitten se vuosityötulo tänne meille voimaan. Et pääsääntö on se, että se mikä henkilöllä on yöllis ja myöllissä tai sitten on tätä työlinjalaista vuosipalkkaa, niin se sama taso pitäisi olla täällä meillä voimassa. Ja se on myöskin se enimmäismäärä, mistä sitä korvauksen saantia voidaan laskea. Se suoraan, miten se työtulo määritellään eri yhtiömuodoissa, niin se varmasti on tuot omasta työeläkeyhtiöstä niin kuin parempi tiedustella siihen. En kyllä suoraan osaa vastata tai sitten ymmärtää tätä kysymystä ihan täysin. Haluatko Sami vielä kommentoida? No, ei varsinaisesti. Ymmärsin tässä yhteydessä, että mitä tällä tarkoitetaan. Että toi välillä tuo työtulo on vähän semmoinen, että siitä puhutaan aika monessa yhteydessä ja että miten se ymmärretään. Mutta tässä yhteydessä tämä hyvä. Kiitos. Joo, kiitos. Olisiko sitten vielä? Kyllä on aikaa ottaa vielä kysymystä tai kommenttia ja voitte sinne myöhemminkin keskusteluun sitten lisätä tai olla meihin yhteydessä. Joo, ehdottomasti saa olla myöskin meihin kassaan yhteydessä, että tämä on useimmiten sitten kaikkea muuta kuin selvä asia, miten tämä järjestelmä toimii. Hankaloittaa tilannetta myöskin se, että meillä alkaa tosiaan olla paljon näitä vähän tämmöisiä hybridimallin työllistymisiä Suomessa, mihin meidän järjestelmä aika heikosti taipuu, niin tästä tulee ainakin meille usein paljon kysymyksiä, että kumpaan kassaan sitten kuuluisi kuulua, jos tekee molempia hommia samaan aikaan, sekä yritystoimintaa että palkkatyötä. No pääsääntö tällä hetkellä on se, että se kumpi ajallisesti ja rahallisesti henkilö työllistää enemmän ja sitten jos on ihan 50-50, niin sitten on hankalampi tilanne ehkä. Kyllä, ja toi tyyli varmasti vaan lisääntyy sitten tulevaisuudessa. Ihan mutta varmasti. Jos ei ole muita kysymyksiä tai kommentteja, niin lopetellaan tässä sitten. Ja kiitos paljon kaikille osallistujille ja erityisesti Teemulle, kun tulit meille kertomaan. Kiitti. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos. Kappi.